Käyn kaupassa yleensä kerran viikossa. Teen ostoslistan etukäteen, jotta en unohda mitään. Kaupassa valitsen tuoreita vihanneksia, hedelmiä ja lihaa. Tarkistan myös, onko tarjouksia, joista voisin hyötyä. Maitotuotteet, kuten jogurtti ja juusto, ovat myös ostoslistallani. Kassalla pakkaan ostokset kangaskassiin, jotta vältän muovipussien käyttöä. Kaupassa käynti sujuu nopeasti, kun suunnittelen ostokset etukäteen. Joskus unohdan jotain ja joudun käymään uudelleen kaupassa viikon aikana. Pidän siitä, että kotona on aina riittävästi ruokaa ja muita tarvikkeita. Kaupassa käynti on osa arjen rutiineja. Käyn kaupassa yleensä kerran viikossa. Teen ostoslistan etukäteen, jotta en unohda mitään. Kaupassa valitsen tuoreita vihanneksia, hedelmiä ja lihaa. Tarkistan myös, onko tarjouksia, joista voisin hyötyä. Maitotuotteet, kuten jogurtti ja juusto, ovat myös ostoslistallani. Kassalla pakkaan ostokset kangaskassiin, jotta vältän muovipussien käyttöä. Kaupassa käynti sujuu nopeasti, kun suunnittelen ostokset etukäteen. Joskus unohdan jotain ja joudun käymään uudelleen kaupassa viikon aikana. Pidän siitä, että kotona on aina riittävästi ruokaa ja muita tarvikkeita. Kaupassa käynti on osa arjen rutiineja. Käyn kaupassa yleensä kerran viikossa. Käyn kaupassa yleensä kerran viikossa. Teen ostoslistan etukäteen, jotta en unohda mitään. Teen ostoslistan etukäteen, jotta en unohda mitään. Kaupassa valitsen tuoreita vihanneksia, hedelmiä ja lihaa. Kaupassa valitsen tuoreita vihanneksia, hedelmiä ja lihaa. Tarkistan myös, onko tarjouksia, joista voisin hyötyä. Tarkistan myös, onko tarjouksia, joista voisin hyötyä. Maitotuotteet, kuten jogurtti ja juusto, ovat myös ostoslistallani. Maitotuotteet, kuten jogurtti ja juusto, ovat myös ostoslistallani. Kassalla pakkaan ostokset kangaskassiin, jotta vältän muovipussien käyttöä. Kassalla pakkaan ostokset kangaskassiin, jotta vältän muovipussien käyttöä. Kaupassa käynti sujuu nopeasti, kun suunnittelen ostokset etukäteen. Kaupassa käynti sujuu nopeasti, kun suunnittelen ostokset etukäteen. Joskus unohdan jotain ja joudun käymään uudelleen kaupassa viikon aikana. Joskus unohdan jotain ja joudun käymään uudelleen kaupassa viikon aikana. Pidän siitä, että kotona on aina riittävästi ruokaa ja muita tarvikkeita. Pidän siitä, että kotona on aina riittävästi ruokaa ja muita tarvikkeita. Kaupassa käynti on osa arjen rutiineja. Kaupassa käynti on osa arjen rutiineja. Käyn kaupassa yleensä kerran viikossa. Teen ostoslistan etukäteen, jotta en unohda mitään. Kaupassa valitsen tuoreita vihanneksia, hedelmiä ja lihaa. Tarkistan myös, onko tarjouksia, joista voisin hyötyä. Maitotuotteet, kuten jogurtti ja juusto, ovat myös ostoslistallani. Kassalla pakkaan ostokset kangaskassiin, jotta vältän muovipussien käyttöä. Kaupassa käynti sujuu nopeasti, kun suunnittelen ostokset etukäteen. Joskus unohdan jotain ja joudun käymään uudelleen kaupassa viikon aikana. Pidän siitä, että kotona on aina riittävästi ruokaa ja muita tarvikkeita. Kaupassa käynti on osa arjen rutiineja. Käyn kaupassa yleensä kerran viikossa. Teen ostoslistan etukäteen, jotta en unohda mitään. Kaupassa valitsen tuoreita vihanneksia, hedelmiä ja lihaa. Tarkistan myös, onko tarjouksia, joista voisin hyötyä. Maitotuotteet, kuten jogurtti ja juusto, ovat myös ostoslistallani. Kassalla pakkaan ostokset kangaskassiin,
jotta vältän muovipussien käyttöä. Kaupassa käynti sujuu nopeasti, kun suunnittelen ostokset etukäteen. Joskus unohdan jotain ja joudun käymään uudelleen kaupassa viikon aikana. Pidän siitä, että kotona on aina riittävästi ruokaa ja muita tarvikkeita. Kaupassa käynti on osa arjen rutiineja. Käyn kaupassa yleensä kerran viikossa. Teen ostoslistan etukäteen, jotta en unohda mitään. Kaupassa valitsen tuoreita vihanneksia, hedelmiä ja lihaa. Tarkistan myös, onko tarjouksia, joista voisin hyötyä. Maitotuotteet, kuten jogurtti ja juusto, ovat myös ostoslistallani. Kassalla pakkaan ostokset kangaskassiin, jotta vältän muovipussien käyttöä. Kaupassa käynti sujuu nopeasti, kun suunnittelen ostokset etukäteen. Joskus unohdan jotain ja joudun käymään uudelleen kaupassa viikon aikana. Pidän siitä, että kotona on aina riittävästi ruokaa ja muita tarvikkeita. Kaupassa käynti on osa arjen rutiineja.